niin, Peugeotin kanssa ollaan nyt tuota katastuskonttorin pihassa ja mennään jälkitarkastukseen. Oli tuo alapallo, niveli ja sitten toisen puolen koiranluu piti vaihtaa, eli tuo kallistuksen vakaajan yhdystanko. Jees, pitää vielä vaihtaa polttimo tuohon eteen, kun ajovalo oli palannut näköjään edellisen katastuksen jälkeen. Mutta katsotaan, mitä tuli tehtyä tälle autolle nyt ja sitten ihmetellään, että kuinka siinä nyt sitten käy, kun menen tuonne katastaan. No niin. Sadepäivän viettoo täällä auton alla ja on nyt tullut autoja katasteltua. Corolla tietenkin meni läpi kerrasta. Oli siinäkin niin, että kuukauden sisään pitää noin runkokumit vaihtaa, mutta muuten ei mitään. Mutta Peugeotissa on aika perussetti tuo alapallonivel väliä. Ja tuota, tässä on pösöössä tehty sillä tavalla, että tuota alapalloa ei voi pelkältään vaihtaa, vaan se menee koko tämä alatukivarsi sitten vaihtoon. Näin vissiin aika yleisiä on näissä pösöissä tämä, että alatukivarsi pitää vaihtaa. Muistaakseni toiselle puolelle on vaihdettukin, tai onkin vaihdettu, mutta silloin se meni täältä päästä niin kuin hylkkyy. Sitten toiselle puolelle pitää laittaa toi kallistuksen vakaajan yhdystanko, eli koiran luu, jonka mä idioottina kiireessä mukaan en kerennyt vaihtaa kuin toiselle puolelle. Ja sehän tietää, että vanha sanontakin on, että ikinä ei pitäisi olla niin kiire, ettei molempia koiranluita kerkeisi vaihtaa. Ja tuota, no sitten jarrupalat vai ihan muuten vaan, kun renkaan vaihan yhteydessä näytti, että ne on kulahtanut, niin sylinterin puoleen ne on kulunut sieltä, niin vaihdetaan nyt sitten ne samalla, kun tässä rengaskin on poissa, niin samalla remontilla. Mutta tuossa täytyy katsoa, minkälainen setti tässä voi jostain täältä joutua vähän keventelemään ja jotain muuta sellaista jutskaa tehdä, että se onnistuupi. Katsotaan, miten mä saan kuvattua tästä matskua. Ja onko siitä mitään hyötyä? Okei. Mä kokeilin, että tuolta jollain tapaa lähti pyöri, ainakin läpi pyörii nuo pultit tuolla noin. Ja tuota, tuo on joku ihan ihme tuo vastakappale tuolla, tommonen ihan joku tähdenmallinen epämääräisyys, en tiedä millähän sitä oikein pidetään paikallaan. Ja sitten tuota, mä nyt ajattelin, että ehkä tuo eka on, mikä tuo alapallo täytyy avata tuolta. Ja mä nyt tunkkasin sitä tälleen ylös tuota iskaria vähän sisään, että tuota painetta tuolta häviää. Ja sitten tuosta sillä semmoilla ulosvetäjä häsmäkällä, niin otan tuo pihalle. Katsotaan, minkälaiseen liemeen mä sitten päädyn. Joo, ihan jo voi YouTubesta katsoa, että miten ihmeessä tuo irrotetaan. Mulla oli ihan oikee kyllä yritys tässä koko ajan. Tietenkin itse pitää aina kokeilla eka päättelemällä ja kokeilemalla ja sitten katsoa, kun joku toinen on sen tehnyt. Mutta se, mikä useasti on, enkä mäkään sitä nyt tietenkään tähän kuvannut, koska muuten se saattaisi jäädä semmoinen käsitys, että nämä ei mene niin kuin Strömsössä aina, niin oli aikamoinen teltarointi tuolla. Eli mä laitoin tonne tommosen tota, mulla ei ollut tommosta leveäpäistä tuota, mitään tommosta terävää niinkö talttaa tai semmoista vastaavaa, mitä laittaa tuonne, kun tossa oli se mutteri ja pultti. Niin tuolla on tuollainen väli. No tuskin näkyy, kun on ihan huono valo, mutta sinne väliin, että se levittää niin kuin sitä rinkiä, missä toi on toi tuon tota alapallonivelen tuo tappi. Niin se sinne ja sitten rautakangella tuosta tuon päältä vähän niin kuin nostaa, painaa tuota alaspäin, nostaa tuota loppuasetelmaa ylöspäin ja kyllä sitä sai teltaroja. Välillä mä ajattelin, että joku menee selkärikki tai sitten autosta jotain rikki, kun vääntää. Mutta kyllä se paukahti pihalle sieltä. Tuolleen vaan. Sitten seuraavaksi alkaa seuraava vaihe. Ja vielä toistaiseksi ainakaan ei ole tullut tuota laatikosta nesteet pihalle. Eli tässä mä nyt laitoin tähän tämmöisen pienen liina. Niin tuota,
silleen, että se estää sitä tulemasta liikaa tänne ulospäin. Eli pikkusen sen kai täytyy tulla ulospäin, että se sieltä lähtee tuo alapallo, mutta tota, niin, jos se tulee liikaa ulos, niin sitten tuolta tosiaan tulee laatikon päästä sitten oksentaa nesteet pihalle. Ja se käy nyt vaarallista, mutta ärsyttävää. Okei, sitten nuo, tuolla on niinku torksit, torksipää ja sitten 2.1, ihan normi buldinpää. Ja mulla ei tommoista torksihylsysarjaa oo, niin mä lähden tommosella lukkopihtisysteemillä. Elikkä mä oon tuossa ensin ihan vaan käsin tuolta pultin kautta, niin avannut tuon silleen, mä katsoin, että ne pyörii ees ja tuota nyt sitten tuolla olisi tarkoitus vaan pitää kiinni tuolta ylältä ja sitten lähtee avaamaan tuolta alalta 2.1 hylsyllä. Eipä sen kummempaa kaksi kertaa niin. Joo, ja näissä on tota tommonen monttu päässä, ne joutuu lyömään täältä alakautta turnella pihalle nuo pultit. Ja tosiaan tossa oli päässä se ne lukkopihit, ettei se hyvin piti paikallaan eikä näyttänyt tuhoavan mitään. Tosiaan sama homma nyt vielä tuolle toiselle, mutta sen vaattelin, että tuo pitää tuolta vähän naputella. Ja noita ei tuu ainakaan tuossa satsissa, mikä mä ostin, niin ei tuu uusia noita pultteja, että ne kandeja silleen pitää niinku kohtuu mintissä tuossa, kun laittelee. Nonni, pulttiloiset on sieltä revitty ja nyt se pitäis kai sitten lähteä täältä ihan. Ihan kohtuudella. Ainahan se johonkin tarttuu ja sitten kun sitä nykii, niin osuu tota sormet jonnekin ja tulee taas verta. Mä koitan kaksin käsin, mutta sieltä se tulee ja nyt niin eiköhän se samalla tavalla mene sitten se uusi sinne paikalle. Okei, mä vähän tuolta aukasin tuota niin kyllähän siellä väliä on, mutta mä katsoin tuosta huoltokirjasta, että 2017 tähän on vaihdettu viimeksi vasemmalle puolelle alatukivarsi ja tuota oikealle puolelle taas sitä ei oo, tai se on vaihdettu nyt niinku vasta. Ja sittenhän vasemmalle oli vaihdettu 2011 viimeksi edellisen kerran. Tuota, mutta sitten mä huomasin tossa kun purin, niin tässä kuulus olla semmonen lämpöpelti. Niinku täällä se, täältä se tuolla näkyy tuossa alapallo, tavallaan tuo kumin päällä on tommonen pelti. Mutta sitä ei ollut nyt tällä puolella. Ja mietin, että voikohan se tehdä sitten, että jos se lämpiää jotenkin hapristuu toi kumi. Ja sit sinne menee skyygeliä. Elikkä siis hiekkaa. Ja se sitten tekee siitä väljän. Mutta en mä kyllä tiedä, että pystynkö mä siihen millään järkevällä tavalla tekemään jonkun pellin roikaleen. Voin tietenkin yrittää. Mutta se menee nysvyyksi ja nysvu on ihan, se on tympeetä. Tämä on sentään tämmöstä niinku tekemishommaa, mutta se on niinku nysvyytä, tuommoinen pikku pellin väkästely. Juupelista. Se menikin. Mä en nyt pistänyt kameraa kuvaa, kun mä ajattelin, että se menee ikä ja terveys, niin tota se menikin aivan kohtuudella tuonne paikalle ja niin kuin huomaatte, niin mä tusasin siihen tuommoisen lämpöpellin. On kyllä aika huikea laitos. Se tuli tehty ehkä vähän vauhilla, mutta kyllä se nyt ehkä siinä suojaa jotakin. Tai sitten se paskoo kaikki. Ok. Sitten siihen tulee. Paketissa tuli uusi kyllä tämä. Missä se kamera? Niin, poltti ja mutteri sitten tuohon
lukitukseen. Se vielä siihen paikalle ja sitten pitäisi vaihtaa jarrupalat. Jarrupalat tuonne noin. Sellaisenpa huomasin vaan, että wiwaa sinne ja tota... Se kävi nyt kuitenkin tuo, että se perhana öyhäätti nuo vaihelaatikosta tuon tuota öljyä vähän pihalle. No, sekin on kyllä tuttua hommaa tuota iskarin vaiho yhteydessä kävi noin kans. No hei, auta ku lisätä sitä tuonne. Ei siinä nyt sitten käynyt niin pahasti, mutta olisihan se ollut mukavampi, jos ei se olisi levinnyt tuohon tallin lattialle. No niin, siitä äskeisestä höppläyksestä selvitään sillä tapaa, että tuossa näkyy tuo vaihelaatikon pää. Niin tämmönen iso kokoinen 19 milli proppu tuossa noin. Niin siinä on se täyttötasa tai tasan tarkastus, niin nyt vaan sitten nakkelee sinne jotakin vaihteistoöljyä, mitä sattuu tuolta löytymään, ja vielä tuolla sopivalla nokalla, niin sinne vaan gearboxiin vähän oilia, niin homma on sillä taas pelastettu. Niin, ja siellä varmaan joku nauraa nyt partaansa, että nyt se täyttää se ihan täyteen, kun auto on nostettu tuolta puolelta ylös, mutta tähän tosiaan piti laskea tietenkin vaaterin tämä auto. Muutenhan jos tuosta olisi kaatanut menemään, niin sinnehän olisi mennyt, kun se kaikki öljy olisi ollut tuolla toisessa päässä, kun auto oli täältä nostettuna. Niin sen verran piti tietenkin tehdä, että näkee sen pinnan. Siinä nyt meni öljy sen verran, että kun tuota, niin otti sieltä tuutin pois, niin se sieltä alkoi vähän lykkää sitä niin kuin pihalle. Niin sitten korkki kiinni. Tällainen kokenut ranskalaisten ropaaja toveri antoi neuvo tuohon tuona alatukivarren vaihtoon, että tuonne laittaa tuonne vastapuolen, jos mä nyt ymmärsin oikein sen tuota konstin, niin tuonne toisen vastapuolen alatukivarteen kiinni tuota liina, sitten vetää sen tähän toiseen liinaan tai kiinni tähän alatukivarteen ja sitten sillä liinan räikällä vetää nää niinku tän tukivarren alas. Se tuolta niin kuin vetää vasten ja alas ja sitten tyyrää paikalleen tämän tuota osaset ja sen jälkeen niin lopsauttaa ne kohdalle. Mutta se jää nyt sitten testattavaksi seuraavaa kertaa, jos joskus tarvii vielä vaihtaa. Sitten tuo, siirrytään palojen vaihtoon. Jarrupaloissa niin tää satula on kahdella, muistaakseni 19 millin tuota pultilla. Toinen tuossa ja toinen tuolla alla. Sillä lähtee koko satula irti. Jees, tuolta vaan palat poikkeaa. Nää on vähän epätasaisesti kulunut tuolta. Niinku sylinterin puolelta on kulunut huomattavasti enemmän kuin tuota vastapuolelta, mutta no onhan tässä vielä, olisihan tässä ollut vielä palaa, mutta tuli nyt ostettua nuo uudet, niin vaihdetaan ne. Vähän täytyy nitkutella ja natkutella tuota, siinä oli vähän oli eroja, puolieroja katastuksessa, mutta ei mitään suurta, mutta vähän herkistellä tuota satulaan. Korolasta mä kerran ihan kokonaan otin satula irti ja purin sen kokonaan, putsasin ja vaihoin kaikki tivisteet ja liukutapit ja kaikki muut. Se oli ihan hupasa remontti, se aika silleen simppeli ja kohtuu helppo. Näissä on kaikista tympeitä aina se, että kaikki on niin hiekassa ja skeidassa ja ruostunut, niin kuin pultit ja muut kun pitää ottaa irti. Tänään on kyllä mennyt ihan kohtuudella. Tai kohta lopetella tätä hommaa, kun no 10 tuo kello nyt on vähän päällä. Voin tätä jatkaa sitten, kun korolla on kuitenkin tuossa, niin joskus toistikin.
Okei, nyt on toiset jarrupalat tai tänne vaihdettu. Eli tälle puolelle on nyt tehty kaikki tämä vaihon jarrupalat tuonne ja sitten vaihoin sen tuolta tuon koiran lumavaihon aiemmin. Ja sitten tuonne tuon alatukivarren. Toiselle puolelle täytyy vaihtaa tuo koiran luu ja jarrupalat. Niin katsotaan siellä sitten paremmin tuo jarru, miten mä sitä vähän on tai minä olen ruukannut herkistellä niitä tai tehnyt mitä temppuja tehnyt siinä. Ja mä rupean päättämään tämän päivän tähän ja mä lupaan, että teillehän se käy nyt äkkiä, että mä oon tuolla taas tuon toisen puolen kimpussa, niin uskokaa vaan. Selvä, hyvää yötä. No niin, hyvää ja aurinkoista. Mä lupasin, että kauan ei kestä. Tässä on nyt noin vuorokaus mennyt mulla aikaa, ja koska Niilo 22 kaltainen aikapsykoosi tässä YouTubessa on mahdollista, niin teille se kello voi olla sitten ihan mitä tahansa, ja aikaa voi nyt kulua aivan mitä tahansa. Eli tällä puolella on nyt tarkoitus sitten vaihtaa tämä koiranluu, eli tämä on sitten toiselta nimeltä ilmeisesti tuo kallistuksen vakaajan yhdystanko. Ja nämähän kai tietenkin kannattaa vaihtaa molemmat aina yhtä aikaa molemmille puolille. Ja no, tämä ei niin kuin toimenpiteenä ole silleen monimutkainen, eli tuolta avataan mutteri tuolta päästä, otetaan yhdystanko irti ja uusi paikalleen ja voltit sinään. Mutta kun se tässä ei niin kuin silleen kannata valmistautua siihen, että se menisi sillä tavalla, vaan se niin kuin tulee aina olemaan nämä niin ruosteessa, että niin kuin pessimisti ei pety periaatteella, niin tässä voi niin kuin yllättyä vain positiivisesti, jos tämä niin kuin lähtee jouten, mutta ei se tule lähteä. Eli tuossa on kuusiokolo tuossa päässä, millä pitäisi pystyä pitämään tuota paikallaan, kun täällä on siis semmoinen niin kuin nivelpallo, niin se alkaa pyöriin sitten täältä vaan vasten, eikä sitä pysty pitämään oikein millään järkevällä tavalla. Tuonne voisi yrittää laittaa semmoisen, niin kuin kiristää tavallaan sitä semmoisella palloirrotustyökalulla, mutta mä oon yleensä tehnyt niin, että jos ei se lähde tuosta pyöriin suosiolla, niin vetän nyt rälläkällä vaan halki tämän koko ruuvi. Tai tuon mutteri. Et jos on se mutterin halkaisutyökalu, niin sillähän sen saa kätevästi. Mutta mulla ei sitä nyt ole, niin tuon mutterin vaan halkaisee sitten rälläkällä. Sitten siinä voi joutua tekemään semmoista pientä kevennystä, että muistaakseni toisella puolella mä tein niin, että sitten täältä nostin vähän tunkilla, toisella tunkilla sitä ylös, että se osuu tuohon, tyyrääntyy tuohon kohallensa. Mutta se ei niinku prosessina monimutkainen oo. No, just kun pääsin sanomasta, niin vaan lähti auki tosta mutterista. Tuo on vielä tympempi paikka rälläköjä tää, kun tossa on tuo jarruputki. Niistä kun sen laikan kanssa täällä, pienen laikan kanssa, tietenkin minidrillillä voi tehdä, mutta se on vähän sitä työlästä hommaa, niin mä väännän normi rälläkällä, niin tuon putken kanssa olla tarkkaan, että sitä ei riko. Mutta tää nyt on lenteille hyvä, koska tää tosiaan niin, jos ne lähtee noin mutterit helposti, niin tää ei tosiaan kauaa kestä tämmönen koiranluun vaihto. Jeppistä, elikkä siellä, tässä tulee tosiaan uudet sitten kaikki noi mutterit ja systeemit tässä tän yhdystangon mukana. Ja ei muuta kuin se vanha, sieltä tosiaan lähti, mä sen rälläköin tuon alemman, sen jouvun rälläköimän tuon alemman mutterin, mutta tää lähti mukavasti ja nyt mä sitten tuossa vähän nostin tai pistin iskaria vähän sisempään tuolla tunkilla, niin se meni mukavasti tuonne paikalleen ja sit siihen lyö vaan mutterit päihin, nylokkimutterit näihin molempiin päihin ja kirrataan kiinni, niin koiranluun vaihto on tehty ja tässä ei mennyt nytte parikymmentä minuuttia aikaa kaikki ne tunkkailuineen ja
kuvailuineen ja muineen. Se on nopsa homma. Joskus. Okei, katsotaan sitten toi. Oli puhetta siitä jarru herkistelyhommasta, niin mitä mä nyt itse teen tälle satulalle yleensä, jos en siihen niin kuin enempää, mitä isompaa tee, niin se, että ottaa tästä ensin tää. Elikkä kun tässä on nää liukutapit ja siinä on toi noi kumit. Niin vetää irti tän täältä. Näin. Elikkä niinku nyt tuossa näkyy, niin en tiedä kohistaako se siihen, mutta noi liukutapit, niin niissä on pikkusen tommoista sköfnää. Elikkä ne pitäis siinä liukua niinku mukavasti tän, mikä tää nyt ikinä onkaan, tää satulan tämän osan nimi. Niin mä putsaan ne. Ja sitten laitan siihen, niin putsan noin tapit, ja sitten laitan siihen tätä tämmöstä kuparitahnaa. Sitten pistän paikalleen tuo osa, mikä sitä äsken nyppästiin irti, ja pumppailen sitä vähän estaas ja sille, että se menee sinne se kuparitahna. Sitten toinen, niin tässä on tää mäntä, tai siis sylinteri, niin nythän sitten jarrusylinteri, niin nythän täytyy sitten tietenkin, että saa noin uudet palat paikalle, niin muutenkin saada tähän enemmän tilaa. Elikkä toi sylinteri täytyy saada, miksi nyt kohistaa noin huonosti, sylinteri saada sisälle. Ja yleensä mä teen sen niin, että laitan levyt paikalle ja niiden levyjen välistä sitten väännän jollakin. Tai sitten ne voi tippua siitä, että minkälaiset pihit on käytössä, niin yrittää myös puristaa sisään. Eli tuossa se nyt ehkä näkyy, niin se puristuu tonne sisälle. Niin sitä voi myös sitten vähän niinku, vaikka sitten vähän painaa jarrua ja sitten painaa uudestaan sisään toi sylinteri. Vähän niinku estää sitä lumpsutta, että se liikkuu. Se on tärkeää, että se niinku selkeästi liikkuu sinne. Semmosta se herkistely on, ainakin se mitä mä itse sille teen. Ja tosiaan tää on ihan mukava homma joskus, jos niitähän saa Motonetistäkin, niin näitä niinku kunnostettuja satuloita, että vietän vanhan satulan sinne, niin saa sieltä sitten kunnostetun satulan ja lyö sen paikalleen. Mut sitten saa myös niitä korjaussarjoja, missä tulee nää liukutapit, sitten noi tiivisteet sylinteriä tänne pitkin tätä satulaa, niin se on ihan kans mukava semmonen remppahomma. Ei mitenkään monimutkainen ja sille ihan kohtuu hauska. Jarruneste tietenkin kannattaa varata siihen, että jos ottaa ton satulan kokonaan irti tuosta letkusta, että sieltä voi vähän tulla pihalle sitä. Se on muuten kyllä ihan mukava projekti. Tietenkin jos ei ole hirveä kiire kaikkien muuhun, niin sitten tehdä semmonen. No niin, auto kävi siellä pukilla ja kaikki on nyt taas kunnossa, että vuoden verran voi tällä 4,5 litraa 100 kilometrillä päksytellä menee tällä Peugeotin pakettiautolla. Jees, ok, kiitos seurasta ja palataan sitten taas autohommissa ehkä seuraavan kerran, niin Corollan, 97 Corollan noi runkokumit täytyy vaihtaa vielä, niistä tuli tosiaan sanomista, mutta meni läpi siis kyllä leiman se auto. Selvä, no niin, moro!